Esittelyssä EcoEV Aqua G Blue-sarja. Alan mullistava ratkaisu kestäviin kaupallisiin jäähdytys- ja lämmitystarpeisiin. Kylmäaineena R290. Aqua G Blue-sarja on suunniteltu käyttämään alan johtavaa luonnollista kylmäainetta R290, jonka GWP on 3. Se tukee hiilineutraalia yhteiskuntaa. Tehokkaiden kaupallisten ilmavesilämpöpumppujen tulevaisuus. EcoEV Aqua G Blue-sarjan tehovalikoima on 50–80 kilowattia. Ryhmäjärjestelmässä teho voi olla jopa 640 kilowattia. Tehokkuus on avaintekijä edettäessä kohti kestävää ja kustannustehokasta tulevaisuutta. Vuotuinen tehokkuus jäähdytyksessä on maksimissaan 4,4, lämmityksessä 3,9 ja energiatehokkuusluokka on A++. Laitteessa on erittäin suorituskykyinen kierukkakompressori, joka maksimoi energian säästöt. Panasonic ei tingi tuotteiden laadusta, turvallisuudesta eikä kestävyydestä asumisviihtyvyyden maksimoimiseksi. Laitteessa on erityisiä turvalaitteita, kuten molekulaarinen vuodon ilmaisin ja kylmäaineanturin aktivoima ilmanvaihtojärjestelmä R290 kylmäaineen turvallista käyttöä varten. Jäähdytystilassa veden laaja lähtölämpötila-alue 20––15 astetta Celsiusta takaa optimaalisen käyttölämpötilan laajalle valikoimalle käyttökohteita, jopa jalostuslaitoksissa. Esimerkiksi hotelleissa veden lähtölämpötila voi olla jopa 70 astetta Celsiusta, tehden siitä ihanteellisen ratkaisun lämpimälle käyttövedelle. Hiljainen tila takaa uskomattoman alhaisen äänitehotason. Kytke ja käytä-ohjaus hallitsee ryhmäjärjestelmiä älykkäästi ja mahdollistaa jopa 8 yksikön kytkemisen. EcoEV Aqua G Blue-sarja sopii hyvin laajaan valikoimaan kaupallisia hankkeita. Etähallinta EcoEV Cloud takaa, että järjestelmäsi toimii turvallisesti. EcoEV Aqua G Blue-sarja, vaihtuvatoimiset ilmavesilämpöpumput.